tuu parastaa mun kanssa hetkeksi aikaa. Eli mikä on parasta just nyt? Hyvä. Mulle parasta just nyt on kävellä täällä polulla luonnon helmassa. Entä seuraavaksi, mitkä 5 asiaa on hyvin? Löytyykö helposti? Hieno homma. Nyt voit kiittää itseesi, silitä vähän käsivartta ja sanot itsellesi ääneen taikka ihan hiljaa mielessäsi, että hyvä juttu, että annoit itsellesi just nyt tällaisen hetken. Kiitos.